kyllähän nykyään tiedetään, että se, että vaikka siellä sit näkyisi pippeli tai ei olisi näkymättä, niin sehän ei vielä kerro sitä, että mikä sen lapsen niin kokemus omasta sukupuolestaan sit oikeasti on. Kun sukupuoli on niin väkevä osa ihmisen identiteettiä ja niin totta. Niin, pitäisi kysyä, niin, että haluatteko nähdä pippelin? Niin, että sillä lapsella voi olla pippeli, mutta hän voi silti olla tyttö. Niin. Et siis se, että pitäisi jaksaa olla tosi pitkään avoimin mieli ja herkkänä sen suhteen, että eihän sitä lapset voi ikinä tietää, mikä se on, ennen kuin se itse sen kertoo. Ja miten tärkeää on se, että tulee se kokemus lapselle, että hänen hyväksytään just sellaisena kuin on. Että vaikka hänellä on se pippeli, niin hän on vanhempi sen mielestä se ihana tyttö, missä hän itse itsensä kokee.